Tuoteesittelyssä EV-Pike sukolatausasema. Tämä on lämmitystolppaan kiinnitettävä latausasema. Voi kiinnittää myös seinään. Molemmille puolille pistorasiat, kestää 10 ampeeria jatkuvaa virtaa, eli 2,3 kW tehoa per puoli. Tässä on MID-hyväksytyt virtamittarit, eli mittaa kulutetun energian määrä. Tätä on saatavana myös hybridimallina, eli silloin ajastin kello ja voi päättää käyttääkö sitä lataamiseen vai lämmittämiseen. Silloin se mittaa pelkästään ladatun energian määrä. Eli jos käyttää lämmityksen ajastin kellon kautta, niin silloin se ei mittaa sitä virrankulutusta ollenkaan, vaan pelkästään lataamisen käytetyn energian määrä. Se on hyvin helppo asentaa ja menee tosiaankin nykyisten lämmitystolppien tilalle kätevästi.